No niin, oikein hyvää iltaa tältä armeijasta taas. Tässä on niinku ruokailu alkamassa. Niinku tulee näette ylhäällä, että vasta 7, eikö siis 17 jo. Eli 5. Menen minuutti! Noi. Nyt otellaan. Niin päästään syömään taas ja varmaan sitä ennen marssimaan tässä. Ei jumalauta! Mitä? Eikö niin, mulla lippalakki on taas unohtunut kaappiin. No. Joo. Tätä kun aloitin nauhoittamaan, laitan nuo kengät jalkaan, mutta hattu tietenkin jää, kun mulla oli se parehti tuossa päässä, mä otin sen vaan pois, niin mä muistin, että mulla oli hattu, mutta sä piti olla tämä lippalakki täältä näin. Ei jumalauta! Minuutilla jäpitetään! No niin. Tää saatiin tähän alkuun huudot no sitten. No niin. Tähän alkaa jo näyttää paremmalta. Nyt sitten ruokailu tosissaan sen jälkeen. Pikku lakipiikki tuli kyllä tuossa. Järjestä! Sen jälkeen joka iltaohjelmaa varmaan alkaa sitten tuossa huomenna pelissä se toimistokäyttäytymisreini homma. Mutta nyt aivan ihana marssihomma taas. Nyt voisi yrittää saada niinku... Aha, heti meni... Lakastoli heti meni eka väärin. Mä en ymmärrä niinku miten syntii tässä niinku 21 FPS tällä hetkellä. Niinku miten tämä on niinku mahdollista? Kuitenkin kun pelin tämä, mitä vaatii, suositellaan, niin on ihan niinku kivikautista rautaa vaatii tämä peli pyöriäksi, mutta silti tässä niinku on 20-30 freimiä. Niinku tuo on niinku tosi outo tuo. Mitähän on muuten ruokana, unohin senkin kattoo. Mä no varmaan ajattelin tuohon niinku meidän tuon taskuun jättää nuo molemmat hatut ja kengät. Ei tarvi aina sit tuossa päivän aikana kyllä mennä kaapille. Jos se silleen toimii. En tiedä siitä sitten. Tämä nyt marssi alkaa kävä tutuks tässä. Tää tehdään se 5 kertaa päivässä, kun mennään tuonne ruokailuun. Tässä on hyvä tulos tulee. Ei oo mennyt yhtään pari, paitsi alussa meni pari vaan niinku lakaa se homma, alko. Harmittaa, no nyt on niin. Sitten ite kusin tuon yhden. Eipä muuten olla, eikö ollaanpas perhän, voi saata. Tämä on niinku se... Mä alkuun, niin tässä ollaan kiinni vielä. Mutta saatiin perfektolta. Jotain perfektiä, mutta ei olla top 10 silti, ei lähellekään. Joku saavutukset on sai. Sitten ovelle. Se on näköjään Pauli meidän eessä. Kyllä on niinku tuo hattukin niinku tuon tukkaan sulanut kiinni. Nyt päästään syömään, jes. Minne mä haluun? Ja minä sille vastasin. Et pieesi kun ne johto portaaseen tiedä. Mutta se on sama ruoka kuin viimeksi. Tai jotain niinku spagettia ja hyläkastiketta tuo taittaa olla. Elää yrjö, elää yrjö. Miksä äijä tämä yökki oikeesti? Joko väliä nopeasti vai tukinko mä tuon niinku haarukan liian syvältä? Puolen vuoden mies, niin se on samoin, että sä itellä kiikkonut pojat. Niin. Eiks meidän kotimaisen itsenäisyys merkkaa se oli... Oliko sä voi katsoa sivulle ollenkaan? Minulla on bisneksiä sen viidessä. Kukaan ei vaan sä syö niinku ollenkaan, paitsi minä. Ettekö työ oo sitä jotain? Sano minun sanon. Mut Venäjän keisari tulee kätyreinä yli rajaavin lepupäivä. Ja silloin keisari. On rynkkykohdassa vastaanotto-osastus toivottamassa ryssän tervetulleeksi mottiin 2.0. Eiköhän muaalima oo oppinut sojista sen verran, että uutta sottaa ei tuu. Älähän sano kuule yhtään, älä sano yhtään. Suomi tulee olemaan ryssän tulilinjalla vielä joskus. Sanot siihen mitä sanoo. Historia on osoittanut, että ryssän ahdeudella ei ole mitään rajoja. Köyhä maahan se Venäjä. Minun kaveri on käymässä Petroskovissa ja meni siihen ravintolaan. Tää kaveri itse asiassa auvaliha ruoka, jo tarjoilija sanoo, että joo nautua.
se kaveri tilasi sitä. Käänny. Tämän ruokalukin tämä on niinku pakko pullaan, että se pelissä on melkein. Samalla oli homma tässä aina. Kaveri kysyy, että no olisikos teille sitten varapuus? Mä nopeasti vaan tämän alta pois. Mä katson, se onkin niinku menikin sitä juttua, mutta... Neljonoon! Kuitenkin ymmärrätte. Tai kun tehdään päivän aika monta kertaa, niin... Siellä alkaa vähän pakko pullaa, mutta joo, nyt toivon mukaan... Nyt tuli sitten uutta, vai oliko iltatoimet nyt jo? Kato ottaa. Mennään tupaan, otetaan vastaan mikä tulee. Hei, puhuttele Strandenia, mitä hittoa? Vähän ketään tuommoista nössöä puhuttele. No puhutellaan. Jos en ees ollut paikalla, what? Niin tajusit, joo. Mitä ihmettä, tuoko meidän tehtävä nyt oli? Enkä itse asiassa pitää kaikkia, nyt se muuttuu tuon suhakka. Tämä on sitä ärsyttäviä tyyppi tällä tuvassa. Toivottavasti veli niinku iskee nyrkillä naamalla. Erittäin antosa oli. Just tämmöstä niinku tietohan toi kun antaa. Mannerheimi. Oli suuri ruuvan ystävä. Joo. Ja sitten vielä tämä ritokari täällä. Tämä on se... Tämä on tuo ainut niin järkevä tyyppi. Jos niin mietittää, että mä itse olen se toinen, vaikka en oo kyllä. Herkkä vatsa, joo, kyllä se röpöyttää joka ilta. Niin kuin mitään steräät vatsaa. Tampereen Medium Wings kastikon liikkaa. Aha. Mietto ei voi syvä edes. Aha. Onpa kyllä aika nössö tuo. Joo. No, se uteiltiin jo 3 tuntia. Mitä ihmettä? Kello oliko 8 illalla? Seuraava ohjelma alkaa. Eikö aina ei se ole vielä mennytkään se, koska se nyt pitää taas jäpiittää tässä tuolilla. Mä oon nyt perus oottanut taas pari tuntia, mutta ei se nyt vaikka vaan voisi kipata, niin tämä on hyvää. En yhtään nyt tiedä mitä tulee, mutta veikkaan sitä nyt iltatoimet alkaa niin paljon kelloja. Kampaan pesu sun muuta. Tee pinkka niin. Ii perkelee. Alkaa taas tämä vääntäminen tässä. Tämä on niinku... Hyvin ärsyttävästi tämä on tehty. Mutta nyt teko jään pinkka kyllä. Aikaa 30 minuuttia. Mutta niinku tuo helppo. Iltavahvuuslaskenta varu. Joo, elikkäs. Laitetaan hattu tuonne Invaan. Onko mä takinkin riisuva Invaan tuonne? Joo. Eikö vielä tunti aikaa? Nyt tässä on sitä aikaa, kun se on tunti aikaa, niin... Katsotaan tuo työjärjestys täältä. Ja ruokalista. Mikä päivä tänne on? Tiistai. Eli tänne oli ruokana tuon Janssonin kiusasta, vaikka oli sama ruoka kuin viimeksi. Se kalilaatikko. Oli jolla mennä, vaikka se oli spagettia hyllä kastike. Mutta niin, tämä on nyt niinku viimeinen, tuo iltavahvuus laske tästä viimeinen. Aini heti päästä aamun lenkille. Tuo on muuten millekin, kun päästään lenkkelemään. Ja sitten katsotaan vielä tämä täältä. Joo. Eikä noita muuta ole, kun sitä ruvetaan niinku skippaamaan aikaa. Vaan kyllä ottaa niinku lappeja, mitä voi kahtoa. Hei, kätilö sotakirja 2011, joo. Ei mitään sitten, kävämpä täällä kiinni. Mustikka oli täällä. No joo. Eikä sitten laittaa sandaalia ja paitaa. Eikä onko meillä se paita päällä, joka mä en muista. Oh. Niin sandaali nyt tarvittaa vielä. Ruvetaan jäpii tämän tuossa. Se mäkin voi niinku perissä laittaa niinku... Mä kaikki niinku pitää invassa, tuon voi heittää helvettiin tuo. Eikä voiko se lukkea sen suoraan? Joo, tälleen. Miksi tämä on 2010 yhtäkkiä? Mitä ihmettä? Nyt pitäähän katsoa, näinkö mä väärin? Täällä on 2011. Ja miksi täällä on sitä 2010?
Aha. Siinä on tullut näköjään pieni virhe pelintekijälle vissiin, kun sama on kuitenkin kuva, että tuskin sama kuva vaikka... Tuskin on sama kuva vaikka olisi eri vuoden. Pitääkö se kirjoittaa niistä dumpata, kun mä saattaa tiputettua mihinkään? Vipuraa kaappi, mutta nyt meillä on niinku iltavahvuusvaatteet tässä. Näet ihan niinku väärässä on. Minuutti! Minuutti. Ja sitten vaan otellaan tällä, että päästään hampaapesulle ja iltapaskalle. No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Joo, ja sitten hampaapesulle. Järjestä! Vielä ei päästä. Sori, teitä vasta lasketa, olette nyt jokaisen nimeen. Huulitte joo, huulitte vaan paikalle joo. Apollion. Paikalla. Hilander. Se hevaari pisti vähän niinku hörinäksi. Pakilla. Jortikka. Paikallaan. Mihin hitto tarvista vääni tuolla? Paikalla. Koikkalainen. Paikalla. Koskenkorva. Paikalla. Strandeeni. Kotala. Puuttuu. Paikalla. Lampinen. Paikalla. Lyllikki. Paikalla. Oi vittu, kun huuti kovasti. Ai että. Pyttönen. Ei sanonut paikalla, ei sanonut huutia Taulukka. Siitä. Taulukka. Paikalla. Nönnönnö. Aika läppät, se kun saattaa vaikossa painaa paskalla nopeesti. Ritokari. Paikalla. Tuo oli hyvä, hyvin tehty tuo. Paikalla. Shambani. Ja Strandeeni. Sheetstorm. Tää helvettiä. Sorsakoski. Paikalla. Strandeen. Paikalla. Suhakka. Mitä? Paikalla. Täällä oli tuommoinen ääni yhtäkkiä. Paikalla. Westerlunden. Häh? Miltä toimit, joo. Miksi me pitää tupakoon, mä voisin mennä suoraan hampaanpesulle? Palvelu on päättynyt, joo. Nyt on sitten... Saanko nyt tässä niinku... Joo, kello on tuo varaa, okei. Okay. Nyt meidän mennä tarvitaan nyt mennä hampaanpesulle. Vaikka ehkä sitä on nyt erikseen vielä tulee, se toivon mukaan ei. Mä voisin itse nyt se omatoimisesti hoitaa, niin mä... Miksi se sitten pesee hampaita mukaan? Käypä nyt paskalla. Noi, aina sama vessa. Ja sitten mennään sinne kahtamaan tuo aika, että se loppuu sitten tuossa. Niitä asiaa pitettässä 10 asti. Yksikössä hiljaisuus! Pelipä seuraavan päivän, joo. Eikö vaan nukkumaan. Mä en ymmärrä, miksi kukaan mennyt niinku... Kukaan ei käynyt hampaanpesuun, mitä helvettiä. Minuuttia. Mitä vittä, kai niin lenkkivaatteet. Liikuntavarustus. Mä voin nyt pelata petiä. Eikä nyt se on tuo... Mä niin ilma nyt täynnä. Voi hitto, nyt tässä alkaa tämä ongelma, että meillä on kaikki niinku täynnä. Mutta, minuutti. Mutta... Tää nyt purkaa kaappinsa vähän kamaa. Ja mulla on sukkiakkaa. Eikä niin se äijä nukkuu joo. Tarviiko jotain muuta laittaa? Ei hitto, se kahtoo tossa. Miksi tuli muuten tuohon? Tuli kyttämään, muut istuu, meikäläinen pettää sänkyä yksi. No, tämä petaaminen on kyllä ihan perseestä. No se on kyllä oikeestikin ihan perseestä, mutta... Miten paljon niinku näin ärsyttävästi tehty tämä? Neljää kahta vasta, ei saatana. Se vaan niinku laskee koko ajan. Ei. Ei saatana, tämä on ärsyttävää tämä petaaminen oikeesti. Joku vois niinku tulla nainen petaamaan minun sängyn oikeesti. Ihan perseestä. Ei, se taas laskee. No, taas niinku tohi... Miten omia on niin hidas aina? Mä en ymmärrä. Aina kusee tuon petaamisen. Mitä? 5/6. Mulla on nyt väärät vaatteet taas. Vai eikö mulla ole kaikki mitä pyydettää? Onhan mulla, paitsi... No, vyö. Pitäis nyt sitä ottaa vaalita. Eli mulla ei ole paitaakaan päällä.
mutta nyt tässä on niinku kaikki tavallaan... Toivon mukaan tuo saa olla mukana. Miksi täällä nyt kaikki niinku jätti punkan petaamatta? Mitä ihmettä? Mä en niinku tänäkään voi mennä täältä niinku ulos. Menikö nyt niinku peli sekaisin vai? Onko nostaa mukaan niinku liikaa tai jotain väärää vaatetta päällä, että peli suuttuu siitä? Minkä nämä sandalit tuli tuohon, joo. Mä olen vaan miettinyt, miksi mä en voi niinku näitä jättää tänne. Invaa. Purettaa nyt kaikki sitten kaappiin. Nyt te vaan taas katoaa niinku... Ei tasku, ei saatana tämä ärsyttää tämä. Pitäis muistaa mihin ne tuli sitten mä. Tuohon. Hattu tuli. Miksi se kirjakki on täällä satanan kaapissa? Noi. Nyt tämä on tavallaan kaikki, mitä että tarvittaa. Tai jaa, minä nyt en tiedä mitä tapahtuu oikeesti. Pitääkö mä nyt niinku lähteä tää pois vai? Kaikki niinku istuu. Ilman että ne on petänyt sänkyä. Mut se niinku lukee, että seuraava ohjelma alkaa. Se on vielä alkanutkaan. Kyllähän mulla on niinku oikeat vaatteet minusta on päällä. Peruslenkkivaatteet. Jaa, no katsotaan kohta, kun mä saan tämän selvitettyä. Tässä kai sitä varmaan peli ainakin tuu uudesta aikana. Tämähän alkaa jo näyttää paremmin. No niin, nyt kai niistä uudesta niin toimii. Nyt täällä vielä pitää laittaa hattu tossa kaiken lisäksi. Joo. Miks mä nyt sängyt jää petaamatta lähettää lenkille? Mutta niinku pitää nyt puuttua pelissä äsken, niin hattu olipaan niinku... Mutta tossa mä käyn sitten peli uudestaan saman tien niinku... Se itki, että hattu puuttuu. Se tavallaan pukas, tavallaan ei. Mutta nyt tämä on hauskaa. Tästä mä tykkään. Juoksun lenkille heti aamusta. Mitä se konttaa perään? Jalat lähti alta. Tämä on niinku sitä, mikä niinku oikeesti on niinku... No ärsyttävää, mutta... Yleensä kun aamulla jos käy jossain lenkillä tai tälleen, se niinku päivä alkaa tosi hyvin siitä. Niinku piristyy heti. Nyt vaan sitten, kun tässä mietittää, että miten pitkään tämä kestää, tämä lenkki. Varmaan käännyttään tuonne. Vois olettaa. Joo. Taas on niinku 21 freimiä. Voiko niinku tätä jotain niinku... Asetuksesta säätää niinku... Laatu. Laatu on surkea ja... En tää voi muuttaa. Mitä ei voi säättää? Eikö peli kaatu vissiin nyt vai mitä ihmettä? Mulla ei jääty tuo ruutu. Eikä nyt peli voi kaatua, kun asetuksiin menet. Keskiverto. Hyvä. Fantastinen. Okei, täköjään pelin tämä niinku graafisuus vähän nyt muuttuu paremmaksi. Tää freimit on edelleen samaa. Pehtuissa ei enpä oikeastaan voi laskeakaan juuri. Toi on kivammalla näköinen, että se on niinku... Kaikki näyttää vähän niinku paremmalla ees. Tuolla ovi niinku hei, näittekö? Ovi auki ja heiluu tuolla itestään. Oliko jotain kummituksia tuolla vai? Sehän nyt juoksee miten sattuu. Porukkakin nyt täällä on ohi, nyt pitää saada kiristettyä vauhtia. Meikä se on pakko olla kädessä. No nyt ohi, täysiä ohi. Nyt vois Skylarinkin vähän nopeammin juosta. Tästä niinku meinaa kylmä tullu perhana.
Vauhtia, vauhtia, vauhtia vaan. Mutta jo toliku tännekin nousee, tuo niinku fyysinen kunto tosi hyvin. Tavallaan mikä mennä laskee, niin on tuo sotilallisuus laskee aina, kun mä oon niinku... Tai kun kusee niinku kaikki nuo hommat, niin saan laskea siitä. Ei hitto, siellä se ois. Ai hitto, kun pääsi syömään tonne. Osa meni tuonne. Ette te nyt sinne perkele mene. Mitä ne nyt tuunaa? Voitteko ne munkille mennä kesken lenki? Jaa. Nyt se tullaan kohta kai sit tonne kasarmille onneksi. Nyt niinku täällä frameitkin nousi heti täällä. Tultiin tänne vähän niinku aukeamalle alueelle. Nyt muuten kohta alkaa sitten se, mikä se olikaan seuraava homma. En mä edes muistanu ees. Eikö se toimiston käyttäytyminen? Joo. Se on seuraava. Niinku tavallaan sitten ohjelmassa. Siihenkin... Kun päästään, niin varmaan video on tunnin pituinen. Ja se näkyykin jo. Toivon mukaan teillä tätä toista lenkkiä kiertämään. Ja nyt tämä kidutus riittää. Taitaa riittää. Joo, hyvä. Päästiin lenkki kunnialla maaliin. Hiljasta poikaa, kuka ei puhu yhtään mitään. Nyt tupaan sitten ja... Kolme yrittää sitten tehdä aamutoimen nopeammin kuin eilen. Niin ei tarvitse kenenkään tyhjällä mahalla sulkeisjärjestysharjoitusta suorittaa. Tuo on sänky petattu ihan ihme turilla. Pestää hampaa. Jännättää nyt. Nyt pestää, mutta illalla ei pesty hampaita. Syrtimiseen aikaa 5 minuuttia. Sitten jos yrittäisi ottaa sitä plussaa, jos antais. Ei anna. Eikö antapas. Nyt pitäis niinku taas mennä syömään vai? Ei jumalauta. Tässä niinku... Tässä niinku kai niinku mennään ees taas. Hetkinen, mitä? Niinku tuohon, oho. Ja mä kaikki laittaa vaan, että taisi paljonko minuuttia aikaa oikeesti. Nyt mulla on periaatteessa kaikki oikein. Mä jätetään nuo lenki... Ei jumalauta! Mitä? Minuutilla jäpitetään! Niinkö mä oon kerennyt istua? Voi saatana! No niin. Tämähän alkaa jo näyttää tuossa paremmin. Oikeesti on kiire, kun sä haluat niinku pitää kaapin niinku siistinä tuolle. Et tulee invakan täällä, niin... Mä aina näette, aina ikinä en kerkkii, aina myöhästynyt. Nyt taas onko se taas satanan paska marssi taas oikeesti? Kyllä se näyttäisi olevan taas. Tahdissa! Mars! Joo. Ja taas on... Samaan toistoon. Tätä se oikeesti on. Tikku takku, kiites ja akku! Nyt yritetään saa maksimipisteet. Mutta päivä 3 on lähtenyt käyntiin sentään. Työn jälkeen varmaan alkaisi toimistohomma, sen vielä pelataan, sä yrittää saada tänään pelattua se. Vaikka nyt taas tulee aika pitkä jakso kyllä. Mutta tavallaan tuota ei kaikkea haittaa, vaikka jakso yli puoli tuntia. Joitakin se haittaa, jotakin ei. Jakaa näin mielipiteitä sitten. Tämänkin voisi periaatteessa leikata videolta aina pois tämän marssin, mutta... Niin. Se on niinku... Jakaa taas mielipiteitä sekin sitten. Mussa kaikki oikein nyt. Hessu on homo. Ei ollutkaan homo. Hähähähä, menittekö lankaan? Nyt meni yksi väärin. Voi saamari.
tiku taku, Iines ja Aku. Ei, meni kaksi tuossa väärin, kun en kerinyt tehdä mitään, kun lakas. Osasto! Seis! Ja pitäis niinku tuossa niinku... lähetään niinku tuohon... niinku tulee just niinku lenkiltä, just niinku tuossa siirtymään luokkaan, niin pitäis sänkypetalta ja laittaa vaatteet, niin pitäis niinku jotenkin invaana, niin jotenkin laittaa nopeasti ne valmiiksi, niinku tietää. Minkä ne kiva ne kamat niinku, niinku kääntää vaan niskaa äkkiä invasta. Ei tarvi kaapin kautta mennä. Nelijonoon! Järjestä! Noniin, eli jono taas järjestö, ravitsemus on niinku nollaa. 150 expaa saatiin, eli jotain se äijä söi varmaan. Nyt kun alkaa sitten se oikee se... Tätä se odotettu kun on jakso. Onneks saatiin tota niinku plussaa kaksi sitten. Mikä... Mikä nyt oli taas se oppituntivarustus, hittoo. Kertokaa mulle... pojat siinä vieressä. Nyt pitäis ainakin purkaa nyt kaappiin äkkiä nämä tästä. Aina menee varmaan väärään paikkaan. Ja menin... Miks tuo kirja kai menee tonne? 10 minuuttia! 10 minuuttia aikaa. Nyt pitää kahtoa, onks... Eikö tässä mä nyt näen, joo. Mä arvelin, että tuon sandaalit tuli. Eli sandaalit sitten yrittää huijata, että otetaan hattu pois tietenkin päästä. Ne laittaa niinku takkikin tohon invaan vaan. Jos nyt tämä riittäis. Sitten... Nyt toivottaa, että ei tule mitään huutoa. Elää simputa meikäläistä, elää simputa. Ei jumalauta! Minun ei pitäkään! Miks mun äijä niinku nousi seisomaan? No niin. Eikä ai niin, mä olin tasapainolla. Ei hitto, niin joo. Näyttää paremmalta. Pari rivii! Niin joo. Mä en pitänyt kädestä ollenkaan hiirillä kiinni, niin kädellä hiiristä. Niin se nyt tavallaan trollas tossa, niin se äijä nousi ylös sitten. Mulla että piti tasapainolla perkele. Neljäs joukkue! Stop! Armeijassa alokas puhuu vasta, kun puhutellaan. Vai mitä? Mitä sen allukka nyt huuti? Meillä on... Ei vaan... No, se taas tekoilee siellä. Kalos Kailas keuli ja meillä on... Mä oon... Niin mä oon... Mä oon jollain... Mitä? Tulihan se oikein päin. Niin mä otteen vaan. Niin. Kirjakieltä. Joo. Elikkä sama kertauksena. Mites meni? Alokas Ranteeni. Ai mä vain. No tepä hyvinkin, Alokas Ranteeni. Puhuttelu, esittely, asia. Miten meni? Mä puhun sulle. Mä oon Jere Strande. Oliks asia? Vissiin puhutellaan. Ja taas se niinku kusee kaikki. Se on herra alikersan... Joo. Herra upseeri Kokelas, alikersantti Kailas, erinomainen ajatus. Ei oo mikään hauskaa. Naama ihan näkkärillä. Niin. Joo, joo. Joka se nyt päästä niinku... Kokelas, alokas Kailas. Niin. Joko päästään niinku harjoittelemaan. Just niin. Otetaan alusta, ei. Upseeri Kokelas Strandeen. Mitä? Herra upseeri Kokelas. Joo. Alokas Strandeen. Ja sitten asia. Ja sitten asia. Mhm. Ei kun vastaa kysymyksiin. Ei vittu. Ei saatana, joo. Tässä on kyllä hyvin niinku nämä jututkin tehty oikeesti. Kyllä siitä päästään. Eli vähän Strandeilla on vähän liikaa niinku ohjeiden mukaan tuo. Kuka? Mikä on nimenne ja tiedättekö mitä on toimistokäyttäytyminen? No nyt se alkaa se harjoittelu. Eli jakson tämä nyt niinku viimeinen tavallaan toiminto mitä tehdään. Tuhatahan mie tietenkin. Arvon alokas puhuu myös kirjakieltä, vaikka miten olisi Kuopiosta. Alokas koekala. Joo. Se nyt kaikki vetää tämän homman ihan läskiksi. Joo. Joku mulle sanotaan, että kaikki niin näihin ei ole ääninäyttelyitä, että se ei ole bugia.
mutta harmi. Se on ihan ärsyttävä, kun yhtäkkiä puhut sitten yhtäkkiä ei puhukaan se äijä. Herra upseeri Kokelas, alikersantti Kailas, mielelläni. Selvyyden vuoksi puhuttelettehan myös alokkaana. Kyllä, kyllä, kyllä. Joo. Oveen koputetaan 3 kertaa. Joo. Ovea ei avata. Joo. Tästä on tyhjä ruutu. Sisään! No niin. Intissä ei saa. Lomilla saa, jos saa. Tämä on selvä. Voitte pois. No se kai se oli se. Joo. Vedetäänkö sitä 3 koputusta 10 sekuntia, voitte koputtaa uudelleen. Kun saat tämän luvan, niin otatte asennon kun marrette. Mitä? Joo, joo. Kaikki pitää niinku... Kaikkien pitää lupaa saada alokas sitten. Herra alikersantti, alokas Ritokari. Entä jos minulla on asiaa jollekulle muu? Joo. Mitä? Jakaudutte 2 jonoon johtajatuvaan ja tuvaan 2 eteen. Niillä on takana päin, eiks ne oo? Missä on meidän paikka? Eikö niin tuolla johtajatupaan tuolla oo? En mä sitä tehnyt sen johtajatupaan tuolla. Nyt sitten, toimistot käyttäytyminen. Niin koputetaan. Jos ei aukaise, niin 10 sekunnin päästä uudestaan näin. Tämä on nyt perushommaa tämmöstä, että opetellaan vasta. Niin kuin tiedätte, 3. päivä. Lasit helvetti pois päästä. Ärsyttävä tokuputusääni. Pauli meni eri jonnoon perhana. Se menee 2. luukulle. Aika nopeita on kyllä, jos miettii. Aika hyvin jono liikkuu kyllä. Äänitkin vähän pukittanut koputukset tossa. Ei nyt mennyt äijä väärään paikkaan, tulepa tänne. Nainen, mitä helvettiä, kahtokaa! Kyllä kun näkee naisen, niin menee ihan sekaisin pasmat. Nyt tässä tulee vissiin seuraavaksi sitten kunnon juttu taas, niin lääkärin tarkastus. Kyllä kai se on lusikkatesti sitten. Älä nyt päälle perkele tulee! Nyt mä jään tänne jälkeen, mä en pääse tonne liikkumaan. No nyt pääsi. Tuolla on se... ärsyttävä akka tuolla. Äänen puolesta ärsyttävä. Joo, kohta päästä. Jäänyt tämä jono vikaa yllättäen. Lenkellä kaikessa mä oon niinku eka, mutta sitten mä oon niinku näissä jonossa aina viimeinen. No niin, ihan nyt ihan rauhassa, hengitä syvää. Hyi saatana. Jortikka röyhtäs. Mitä sulla on mielessä mua? Nyt on meidän vuoro. Hei, meidän vuoro. Mene. Pitääkö täältä asti koputtaa vai? No nyt tästä. Noi. Asento. Ja oikein ylös, joo. Herra alikersantti. Laukas nönnönnö. No huomenta. Johan se alkaisi päivä olla. Miten mutta niin? Menkö. Voitte poistua. Joo. Minusta vielä aamu 9 on niinku, tai 9 on aamu minusta, mutta se on vähän tulkinnanvarainen kysymys, joo. Ja sitten... 2. jono. Nyt tämä on se 2. tupa. Täällä voi olla yllätyksiä tällä luvassa, 2. luukulle päästään. Mutta
jakso alkaa olla kota paketissa. Taas pelattiin yli puoli tuntia. Ja ei päästy niinku kolmosta tästä päivästä edes niinku aamua pitemmälle. Aika niinku hidasta perässä, kun se on niin paljon tekemistä kova ja just niinku oottelua, siirtymistä, vaatteiden vaihto niin paljon. Ja tuolla video aloitettiin niinku... Eikö se tullut päivä kakkosen ilta? Nyt ihan väärässä on. Voitaan saada rynkytkin noihin kaappeihin. Sillä niinku näette taas kultakulturi ottaa. Mitä ikinä sulla mielessä mua ei kiinnosta. Okei, selvä. Täällä yrittää jortikkaa lämmitellä, mutta ei se lämpee. Nyt koputit, hei, nyt tuli tuplakoputus. Tulepa takaisin nyt sieltä, noin. Hiljaista on kyllä. Tässä aulassa ei tällä kukaan uskalla puhua yhtään mitään. Kaikki on vielä niin paskahousussa. Nyt pitää sitä mäkin muistaa, kun toimisto asiaa niitten ihan vähän läskiksi. Nyt oli vain yksi koputus. Ei tuokaan, niin pitäisi kolme kertaa koputtaa. Noniin. Mene tupaan. Asento. Tervehys. Sitten... Rupsari kokeillas. Alokas nönnönnö. Päivää! Ja sitten... Voiko poistua? Näin, kiitos. Tuli vielä helppoa. Molemmat olivat varusmiesjohtajia. Joo, tiedetään. Ja mitä se skippas tuo? Joo. Joo. Vähän kaukaa haittua. Veikkaan, että skappareillakin on vaan tylsää ja uusia mosia on kivaa vähän härnä. Tämä on taas täällä lateelle, että voisi kipata suoraan nuo. Joo. Ja lepoo. Entikäiseksi vai mitä alikäisesti joo? Virheitä voi aina korjata ja korostaa, upseeriko kellassa. Joo. Se meni ihan hyvin. Toisen sanottiin huomenna, toisen sanottiin päivää, mutta... Se on nyt vähän tulkinnanvarainen kysymys, mikä on sitten aamu. Puhuttelu, esittely. Jollekin aamu voi olla 12 aikaa niinku päivälle. Ja se tulee sitten aina, kun puhutaan yleensä. Joo, tiedetään. Luvan, jos luvan saa pyytämättä. Joo. No. Joo. Joo, niitä voi opetella käsikirjasta. Meillähän on se kirja mukana, joo. Kaappiin vaan jäi. Joo. Mitä? Joo. Takaisin tupiin ja sitten lounalle taas. Jihaa, et sä ollutkaan nälkä. No. Mutta kiitoksia nyt katsojille. Tämä oli toimistokäyttäytymisen tämmönen perusharjoitus. Sun pitää tehdä yksi... Mitä helvettiä? Hae mun uuskapurkki Helander. Mikä kuka Helanderi? Kun mä vittu sanoin, että sä haet sen, niin vittu hae. No katsotaanko, katsotaanko. Ja parempi olisi löytää. Joo. Nyt meidän kai pitää niinku hiipiä salaa tuonne. Voi helvetti. Joo, tämä tehdään ensi jakso alkuun, niin hyvää. Suuri kiitos katsojille. Palataan taas. Tämä oli tässä, hei hei.